Mä olin eilen yrittäjäkurssilla, sitten niinku siellä siellä olisi pitänyt olla tää, mä olin vahingossa yritysohjaaja Notpää. Mä oon Risto Hytönen, Riihimäen iltanäyttelijöiden puheenjohtaja. Niin, siellä niinku... Ollaan tänä iltapäivänä valmisteltu tulevan ensi-illan Räjähdysvaaran viimeisiä vilmauksia. Se on semmonen hieno juttu. Et mä saa selittää. Se on semmonen kerho. Nyt ollaan syöty, nautittu hyvin. Meillä on Räjähdysvaaran ensi-ilta odottamassa 2 viikon päästä 30.11. kello 8 täällä Pohjanäyttämällä. Lopentie 1. Meitä tässä jonkunlainen porukka vielä jäänyt nauttimaan jälkilämpöjä. Ja tässä kun lähimpänä istuu Minna Huhtanen. Minna, esittelisikö ketä siellä on muita meitä väkeä? Mitä? Aurora Viljanen, joka esittää Jereä. Terho Miettinen. Laura, joka esittää Elenaa ja Glitter Girlia. Terho Miettinen, joka esittää tätä Onnia ja Darkflowta. Ja sitten mä esitän tätä Jasmine ja Glitter Girlia. Siis Glitter Girl 2 myös. Helena Hajanti, joka esittää Elenan äitiä. Pikkis Väisänen, ohjaajan henkilökohtainen assistentti. Henkilökohtainen? Kyllä nyt siis on henkilökohtainen mieluummin. Joo, että meillä on kuitenkin vielä ollut hyvä iltapäivä, me ollaan tehty hyvää jälkeä. Ja uskon, että meidän ensi-ilta, joka kertoo nuorten elämästä, koululaisten elämästä, nettimaailmasta, laihduttamisesta, sen laihduttamisen tuomista ongelmista ja rakastumisesta ja rakastamisen vaikeudesta ja aikuisena olemisen vaikeudesta. Tämä on näytelmä, joka on suunnattu ja tarkoitettu nuorille, mutta tämä käy yhtä hyvin niiden nuorten vanhemmille. Että tervetuloa katsomaan meidän esityksiämme, jonka Räjähdysvaara aloittaa ensi-illalla 30.11. kello 18 täällä Pohjalla. Keväällä meillä on muita ensi-iltoja vielä. Meillä on tammikuun 24. päivä. Meillä on Suomen parhaan näyttelijän ensi-ilta, jonka tekstin on tehnyt Veijo Meri. Sekä 8.3. naisten päivänä meillä on seuraava ensi-ilta, kevään toinen ensi-ilta, jolloin esitetään Eeva Esnerin Vakinan monologit ja Kotin Kilot irti elämästä. Molemmat näytelmät kertoo naisten elämästä ja naisten elämän erilaisista puolista. Tässä on lähellä ensi-ilta. Tervetuloa katsomaan.